Yes. Okei, nyt ollaan projektissa Jardines de Lagunas. Tää on tätä Mihaksen townhousein aluetta, mutta ihan lähellä tässä Fuengirola. Eli tässä ihan lyhyesti katsotaan kuvaa tästä projektista ja mä selitän sitten vähän tarkemmin. Eli sijaintihan on aivan mitä loistavin. Ollaan tässä aivan lähellä merenrantaa ja Fuengirolaa. Miramarin shopping centeri on 700 metriä. Muistatko Pasi paljon rantaan oli? Pasi en muista, pari kilometriä. Nämä kaikki ensimmäisen vaiheen rakennusten terassit on etelään, korkealaatuisesti rakennettuja. Tässä on todella isoja penthouseja, jotka on itse asiassa lähes myyty, niin niissä on upeat isot terassit. Tämä on todella laadukkaasti rakennettu koko tämä kompleksi. Keittiöt on täysin kalustettuja Boschin koneilla ja käytetään korkealaatuisia materiaaleja.